Hyvää iltaa, hyvä yleisö. Tänään jatkuvat murrekurssimme ja vuorossa on suuren suosion saavuttaneen Hämeenmurteen murteen jatkokurssi. Seurassamme ääneen lausujana on jälleen Tampereen ikurista kotoisin oleva Tarmo Ahorinta. Tare! Viime kerralla opiskelimme useampia sanoja ja termejä, kuten esimerkiksi hamsteri, kädet ylös ja tyttöystävä. Riotta, riukiveeri. Retku. Tämä siis vain muistin virkistykseksi. Tällä kertaa me opettelemme, miten tulla toimeen Tarmon kotikonnuilla Tampereella. Manse. Termeillä pitäisi niin sanotusti pärjätä ainakin Turtolassa. Turittu. Härmälässä. Härmi. Atalassa. Matko. Ja Epilässä. Ma Epilässä. Vaakonnaki. Niin. Ja paikallisella grillillä myös. Aina uuden ihmisen kohdatessaan kannattaa tervehtiä häntä hänen omalla murteellaan. Moro. Tervehdyksiä voi olla useampiakin, mutta yhdellä tai kahdella pärjää hyvin. Moro. Mortonki. Mondomi. moritsu, Mehkäisyväline. Tamponi. No niin. Tervehdyksen jälkeen voi esimerkiksi tiedustella, mitä vastaan tulijalle kuuluu ja minne hän on matkalla. Moro. Nää, tää tää pyörit. Onko näissä menossa? Varsinkin iltaisin. Kannattaa myös varautua omituisiin hiippailijoihin. Kekkeruusi. Ja myöskin epäilyttävästä havannosta kannattaa varoittaa kaveria. Ihme kekkeruusi tuo. Älä mene sinne. Useimmiten tuttavuudet ovat kuitenkin ystävällismielisiä, joskus jopa merkkihenkilöitä. Kummola. Alatalo. Ei merkkihenkilö. Kuula. Toinen merkkihenkilö. Ala. Ja kolmas. Lato. Heitä kannattaa lähestyä kohteliaammin. Moro. Mitä äijät? E, siis kohteliaammin. Moro. Mitä äijät näissä? Hyvä. Jos tilaisuus on suosiollinen, voi yrittää jutella mukavia. Eli harjoittaa smalltalkia. Äh. Eli smalltalkia heittää. Tare. Eh heittää pientä juutskaa. No niin, tulihan se sieltä. Seuraavassa erinäisiä alueelle tyypillisiä ja sopivia aiheita. Näyttää siltä, että sää olisi meille suosiollinen. No, varmaan tulee kesäni. Eli näyttää siltä, että sää olisi meille suosiollinen. Ja varmaan tulee kesäni. Niin. sitten, olette kovin kaunis tänään. Kiitti. Eh, anteeksi, esimerkkilause tytölle. Olette kovin kaunis tänään. Liikka Juman ke. Tulihan se sieltä. Siis olette kovin kaunis tänään. Lika Jumman keikkaa. Tarvitsetteko kantoapua? Minä voin kyllä auttaa. Älä nyt niin, yksin niitä rönttää. Eli tarvitsetko kantoapua? Minä voin todellakin auttaa. Älä nyt, niin, hei, yksin niitä rönttää. Nyt hieman vaativampi tunteiltaan. Rakastan vaimoani hyvin paljon. No, tässä toi toinenkin. Rakastan. No. Hyvin paljon. On tosa. Vaimoni vaimoni. Sun vai? Niin. Ja nyt niin vai? Ei. Niin. Toi toinenkin. Niin. Lopuksi kun keskustelu on jatkunut tarpeeksi pitkään, voi poistua paikalta jättämällä ystävälliset jäähyväiset. Mä lähden nyt mene. Se on moro. Siis ystävälliset jäähyväiset. Mä lähden nyt mene. Se on moro. Eh, siis... Eh, tarmo? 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 Mä lähden näin tarmo? No Tarmo. Eh. Ee, siis tarkoittaa omituinen hiippailija. Se on ihme juuri. Minä olen omituinen hiippailija. Tarmo, tule. Seuraava jatkokurssimme tulee jälleen 30 vuoden kuluttua, kesäkuussa 2046. Tervetuloa silloin mukaan.